jossain koekullien samassa. Mm. Tuossa on eri kokoiset palat, tuossa on kumman sä haluat, isomman vai pienemmän? Eikö mä nyt kysy vain ensiksi? Joo, tää on... Hei! Tää palaa 18 euroa, eli tammikuussa, se on eilen tehty illalla, tammikuun alussa. Joo. Todella hyvä. No, me nyt kierrellään vähän tässä. Tulkaa takaisin. Sitten on aivan ihanaa poropiirakkaa, lohipiirakkaa tarjouksessa. 10 piirakka, 8 euroa kappale.